tiedä nyt, etteinkö mä ihan kardinaalimokan, jos mä hion tätä aivan tuohon nollaan. Mä ajattelin, että mä koittaisin 400:lla, sen jälkeen 800:lla ja 1000:lla. Mutta täällä 400:lla nyt aloittais. Se osuu vähän puuhun. Koska mä aion sen hioa ihan nolliin, niin ettei siinä tuntuisi käteen yhtään mitään. Tiedä vitsiko. Peukalahan sit kyllä lepää tavallaan tossa tuen päällä. Tuolta alhaalta päin kyllä vähän tuntuu. Toisaalta olisiko se sit semmonen, että sit tietää missä kohtaa on tulossa. Tarviiko sen tuntua? Ei sen kyllä tarvitsisi tuntua pätkääkään. Ei oikein uskaltaisi hioa. Ei haluaisi rikkoa puupintaa tosta yhtään. Muualta aivan silleen, että sitä ei edes tunne. Se on parempi nyt.
Puhtaaksi. Siinä se nyt on. Katsotaan, mä laitan siihen vähän puuöljyä. Mut se on ihan hyvä tuntunen käteen. Ettei. Pahemmin kyllä siinä mitään ylimääräistä tunnu. Sitten. Pyykkäsen siitä. Se nytten on. Ei mikään paha tuntunut, kyllä se niin katoo tuohon pintaan, että se on ihan passeli noin. Ja sitten ruvetaan sovittaa tää ruuvi, muuten täytyy vähän hioa lyhyemmäksi, kantaa tuolta helan takareunan yli. Ai, kun se asettuu nätisti siihen. Hyvä on. Tästä mä viilaan pikkupalan pois. Nyt vaikuttaa. Eikä lähtenyt yhtään liikaa.